Mitä sä lähdit tekemään sitten? Sä sanoit aikaisemmin, että sä mietit just tuota kysymystä, että hei, teekö mä nyt kovaa duunia, opin kielen ja alan kehittää uraa, tai meenkö mä sieltä, mistä on helpointa? Niin mitä sä mietit, mitä työtä sä halusit tehdä? En mä silloin miettinyt, mitä työtä mä haluan tehdä, mutta sitten kun siinä vastaanottokeskuksessa Helsingissä pikkusin vähän hahmottuu ehkä. Mä olisin halunnut sosiaalityöntekijäksi tai lääkäriksi tai siis sairaanhoitajaksi tai joku, siis semmoinen ihminen, joka auttaa muita. Mm. Että, ja se on ehkä osittain siitä mun taustasta kiinni ja johtuu. Mutta sitten mä päädyin sitten sosiaalialalle. Sitten mä opiskelin sosiaalialaa ja sain sitä tutkintoa ja sitten päädyin lastensuojelulaitokseen ja sitä kautta Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveysvirastoon. Siellä oli sitten parikymmentä vuotta. Mm. Ja nyt mä siirryin sitten opetusvirastoon, kun mä opiskelin opettajankin pedagogiset opinnot, kun mä suoritin sitä Tampereen yliopistolla. Siellä olin vuoden verran opettajana ja ihan kiva duunia, erittäin arvokas työtä, mutta no sitten mä vaan halusin kuitenkin edelleenkin sitä mun osaamistani kehittää. Ja esimieheni kanssa sitten me kehitettiin sitä mun osaamista sillä tavalla, että ehkä me tulevaisuudessa tullaan tarvitsemaan helsinkiläisessä peruskoulussa niin sanotusti maahanmuuttajataustaisia, joilla on Suomessa hankittua koulutusta, jotka voisivat ehkä toimia linkkinä perheiden ja perheiden välillä, koulun välillä. Ja sitten esitin kaupunkille sitä monikielisen ohjaajan konseptia. Sä esitit tuon? Joo, mä esitin silloin mun esimieheni kanssa. Ja se on nyt jotenkin laajentunut. Mä oon tosi tyytyväinen, että se on hyvin aika nopealla tahdilla nyt siis laajentunut. Vantaa on nyt ottanut 22 työntekijää ja Helsingissä on nyt noin, muistaakseni 10 eri kieltä osaavia ihmisiä. Mutta nämä on ihmisiä, kouluttautuneita ihmisiä ja mun mielestä tämä on osoittautunut erittäin merkittäväksi työksi. Ja mä oon todella onnellinen, että se lähti mun kynästä. Joo, siis mä onneksi olkoon. Tämä on niin kuin ihan huippuidea ja meidän yhteinen kaveri oli myös monikielinen opettaja tai avustaja. Ja kun me istuttiin alas ja puhuttiin asioista ja sitten se niin kuin avasi paljon silmiä, että vaikka itse on niin kuin monikulttuurinen, mulla on monikulttuurilliset taustat ja sitten kun mä kuulin, että Rage puhui, että mitä ne tekee ja mitä ne auttaa niin kuin, tai ylipäätänsä millaista se on. Mm. Ja sitten mä olin silleen, että vau, toi olisi ollut just sitä, mitä mä olisin tarvinnut ehkä nuorempana. Tai silleen, että mä en mitenkään katso taakse tai oo silleen, että vitsi. Ikkuna voi avata. Joo, ei mitään. Lämmin perinen kaveri. Mä kävin salilla ja saunassa. Mä tulin sieltä suoraan. Mutta takas siihen asiaan, kun me oltiin puhumassa just Ragen kanssa, että mitä se tekee työksi, niin mä olin silleen, että vau, mä olisin itse kaivannut tällaista tsemppaajaa, joka ymmärtää mun kulttuuri, ymmärtää myös valtakulttuuria. Tosi hienoa, että se lähtee Vantaalle. Jatkuuko se muihin kaupunkeihin? Se on ilmeisesti jatkumassa sinne Espooseenkin. Ja se on ilmeisesti laajentumassa valtakunnallisesti. Ja minusta se on erittäin tärkeää, koska mä oon itse henkilökohtaisesti koko ajan ollut sitä mieltä, että virkamiesten ja naistenkin keskuudessa kaupunkilaisten profiilit tulee näkyä. Et se ei välttämättä ehkä meidän yhteiskunta ole enää niin sillä tavalla, mihin on totuttu, että täällä vaaleihoiset ihmiset keskenään palvelevat toisiaan, vaan tämä maailma muuttuu ja tämä yhteiskunta muuttuu ja tämä kaupunki muuttuu. Ja minusta se, jotta me voidaan madaltaa sitä kynnystä kuntalaisiin, että ne voivat luottaa virkakoneistoon ja viranomaisiin ja yhteistyö sujuu. Mun mielestä on tärkeää, että me saadaan tämänkin tyyppiset ihmiset mukaan meidän järjestelmään. Tämä oli mun henkilökohtainen tavoitteeni, että profiilit tulisi näkyä siellä päätöksenteossa.